Oletko kyllästynyt elämään? Tässä on Masa. Masan kanssa voi leikkiä. Leikkiminen on hauskaa. Joskus vähän liiankin hauskaa. Nyt kysytään mielipidettä Masan käyttäjiltä. No, onkos Masa ollut hyvä? Masa kyllä on ihan päin. Ja mitä sä... Masa on ihan kiva, ihan mahtava. Niin. Tilaa Masa jo tänään. Näin helppoa on saada Masa teille. Eli jos haluatte minut, soittakaa numeroon 040 566 697. Hallo? Onko Masa siellä? Joo, Masa täällä. Haista kakka. Mitä? Mulla olisi ongelma. Okei. Voitko tulla meille? Joo. Tuu nyt. No milloin sä tuut? Minä tulen huomenna. Hyvä on. Mitä sitten? Se on hyvä. Heippa. Näin nopea on Masan tilaus. Tilaa Masa jo tänään.